Viimeinen laji on tennis. Mauri Muikun tennismaila on jäänyt sateeseen ja vähän on käpristynyt, mutta se ei haittaa. Ja en löytänyt nyt sitten oikeita tennispalloa, mutta tämä menettelee. Ja nyt olisi tarkoitus saada mahdollisimman monta onnistunutta pomppua aikaiseksi. Ja 3 yritystä. Ja lähtee nyt. Nyt meni laskussa sekaisin. Oliko 4 vai 5? Jyry, päättäköön sen. No, tässä nyt oli nämä kaikki 6 lajia. Ja nyt on sinun tehtäväsi laskea, kumpi voitti 6 lajista. Minä, Mauri Muikku vai sinä? Jos sinä sait 3 tai enemmän, olet voittanut minut ja saat jonkun yllätyspalkinnon. Sitä voit kysyä sitten tuolta Käpälämäen toimistosta. Yeah!